Kiuruveden iskemäviikon avajaisilta on matkannut jo seuraavaan vaiheeseen. Juuri tuolta lavalta saatiin tähän juttukaveriksi Tarja Lunnas. Tervetuloa Kiuruvedelle. Kiitos, kiva tulla tänne. Minkälainen oli fiilinki tämän illan esityksestä? Tuolla katoalla oli paljon kuuntelijoita ja tanssijoita. Rentoutunut, mukava fiilis. Ja ihmiset oli iloisella tuulella ja taputtivat kovasti, että oikein mukava. Siinä loppuhuipentumana kuultiin sinun ja TT Puron takan duettokappale. Mistä yhteistyö TT:n kanssa on lähtenyt, kun nyt tässä TT:kin pääsi lavalle omaan settiinsä vähän vetämään? Se lähti jo, siitä on ei viime, mutta edellisessä kesänä siitä alustavasti ruvettiin puhumaan, että hänellä olisi semmoinen kappale, mikä sopisi duetoksi. Ja sitten hän oli kaavaillut, että jos mä tulisin siellä laulamaan, ja mä lupauduin. Ja viime vuonna se sitten tehtiin, niin julkaistiin sinkkuna. Siitä se niin kuin sitten hänen puoleltaan, hän on ollut kauhean aktiivinen ja sieltä se on lähtenyt. Hyvin otettiin vastaan tämä yhteistyö ja siinä sitten pääsi myöskin Jonen poika kitaroimaan isänsä taustalla, että tämmöistä uutta sukupolvea siellä samalla mukana. Kyllä, joo. Tuntui olevan oikein hyvä kitaristi ja mukava. Jone on muutenkin. Me ollaan siellä, kun oltiin levyttämässä, laulamassa tämä studiolla, niin sitten tutustui häneenkin. Kuinka se on kesä muuten kuljettanut sinua ja Rosso-orkesteria? No kyllä se on kuljettanut, joo. Kyllä nykypäivänä Suomessa saa kulkea ja ajaa ja istua keikkabussissa. Ja ihan mukavasti ollut töitä. Ollaan oltu eri puolilla, siellä kaukana ja sitten lähellä. Tuossa kun noita hittikimaraa kuuntelin, mitä esitit, niin siellä varmasti moni laului mukana ja fiilisteli tuttuja hittejä vuosien varrelta. No siinä eturivissä oli ainakin semmoisia, tuli oikein hyvä mieli, kun kuuntelin. Tai en kuullutkaan, mutta huulilta luin, että siellä osattiin sanat mun aika moneen kappaleeseen, että saattapi hyvin olla vaikka karaokea laulavat ja näitä kappaleita siellä. Oliko näin, että vuonna 1997 tuli Seine julkisuuteen ja vielä se virtaa mukana? Joo, silloin se tuli ja kyllä se virtaa vielä. 20 vuotta on vesi virrannut Seinessä, että kyllä se vielä siellä on mukana. Hyvin, hyvin voi vielä. Miltä tuntuu sitten vetää tämmöiselle yleisölle keikka, että osa istuu ja osa tanssii, että vähän tämmöinen enempi konserttityyppinen, mutta kuitenkin tanssikeikka? Nyt on tämä paljon rennompi kuin semmoinen jäykkä konserttitalon konserttitilanne, että ihmiset on kuitenkin, kun ollaan tämmöisessä melkein ulko-olosuhteissa, niin jollakin vähän peittoa polvilla ja sillä niin kuin, että se ei ole niin kauhean, se ei tunnu niin hirveän vakavalta, että todella niin kuin sanoin, rento fiilis ja hyvä meininki, todella kiva. Myös Joel Hallikaisen osuus kuultiin tuossa ja Hurma useamman setin tänään vetää, että tämmöinen miesvaltainen seura sinulla tänään sitten leifi lopettaa, mutta eihän se mitään haittaa, kun musiikki virtaa. Ei se mitään haittaa, kyllä ihan miesseura kelpaa kyllä näin musiikillisesti, kyllä. Ja Joelhan on sieltä meiltä päin, sieltä Raisiosta, me asutaan Naantalissa, niin kuin ollaan hänenkin kanssa tutut vuosien takaa, ihan kiva näin. Ennättäkö kesäaikana pitää yhtään lomaa vai kierretäänkö ahkerasti läpi Suomen? Elokuussa on lomaa, että silloin meri kutsuu. Siellä on hyvä rentoutua sitten ja latailla akkuja ja jatkaa syksyä kohti. Juurikin näin. Meri on kiva elementti silloin, kun se on rauhallinen ja seesteinen, mutta sitten jos tuulee hirveästi, niin sit on parasta pysyä satamassa. Ei muuta kuin kiitoksia Tarja näistä juttuhetkistä ja mukavaa kesän jatkoa sinulle ja Rosso-bändille. Kiitoksia kovasti.